Jokuhan se jossain pidellä huomasi tuon, niin että tuossa on tuo kameratelinen tuossa ikkunassa, niin kaikki ne ihmiset huomaakin. Siinähän voit miettiä nyt, kun tuossa on webbikamera tuossa kiinni ja sitten tuossa voi miettiä, että kun tuossa voi miettiä, kun tuossa on nyt kamera kato kiinni tuossa. Webbikamera on nyt tuolla. Tuolla on sitten petisohva. Ja onko tässä joku yhteys? Onko näihin välillä joku yhteys? Ei tosiaan tässä mitään semmoista, että tuo on nyt, tämä on nyt tämä kamera tällä radiota varten tullut luokata eri kulmasta. Tästä näkyy sitten kaikki. Koko tämän alueen tuossa nyt tuossa on vierelti ja tämä koko vitun paskan tästä, niin nää. Sen takia se on tullut se kamera. Katsokkepas tuossa. Vittu. Applen näppäimistä. On muuten hyvää näppäimistä tämä Applen näppä. Kyllä minä tiedän, että sillä nyt jollain menee taas tunteisiin, mutta ihan sama. Niin. Tämä minä tykkään tästä vittu. Tämä on pikkunen. Tämä on kuule pieni. Tuohon jos laitetaan puhelin, niin noin, niin. On kuule pieni näppäimistä. Minä en halua, että vittu näppäimistä semmonen vitun telekkarin kokoinen saatana. Se on mukavan pikkunen, ei vie tilloa paljon ja siinä voi näpytellä. Näpytellä sitten. Mä olin kerran sirkuksessa jönglöörinä. Katsokaa, katsokaa näitä temppuja, katsokaa. Spesiaali jönglööri. Hän on ihmemies Intiasta. Hänellä on taskussaan vittu piimäplantaasi. Joo, siinä on tiistaa ostoksia. 3 purkkia Arlan punaista maittoa. Tuohon minä en sano mitään muuta. Suodatin pusseja. No on siinä entisiäkin, no ei sitä kuin pari jäljellä. 0,4 villan vittu täysi vai hiutaleita. Nolla se siellä vaan on puurolautasen äärellä. Nollalle laitetaan siitä puuroa suuhun. Noin ja kahvit keitelle ja lähtee sitten jumpalle. Tuossahan mulla on eilen tullut viesti. Ilmeisesti eilisessä videossa jollain meni tunteisiin joku juttu, niin tuli semmonen viesti, että minä kuule katsoja, niin minä halveksin teitä. Minä olen katsoja, teitä halveksinut. Niihin perustuu nämä videot kuulumaan, että minä halveksin joka videolla katsojia, että sillä ne on tullut ne 27,500 tilöitä ja lähemmäs 6 miljoonaa näyttökertoa, että se perustuu nimenomaan siihen, että minä halveksin nyt katsojia näillä videolla. Sitähän on monesti kyselty, että miten te katsojia suopi, niin siinähän se joku tietäjä nyt vastauksen on sanonut. Joku viisas tietäjä kertoi sen nyt. Pitää halveksia katsojia, niin sillä saapi sitten näitä katsojia ja näyttökertoja. Muistakaa tämä. Halveksikaa. Tuossa on nyt netissä ollut 2 noita tuommoista kiusaamistappasta. Mitä on tullut nyt julkisuutta, niin kummassakin tappaksa kiusataan tyttöä. On tämä niinku aika karua, että tätäkin tyttöä kiusattu perkele vuosia ja se on mennyt jo siihen pisteeseen, on mennyt, että itsemurhajuttuja jo tulemaan ja tappouhkaksi ja hakkausta, varastelua, tavaroiden tuhoamista, pilikkaamista. Niin se on se tytön ääti. Näihin kummassakin tappauksessa se tytön ääti on niinku tänne sosiaalisen median lähtenyt kertomaan tästä. Ja sitten niinku kukka ei tie asialle mitään. Ei poliisi, ei koulu, ei kukka. Niin on tämä nyt vittu kumma. Kumma tuas. Julkisuutta niin paljon kuin pystyy tämmöisille, niin tekisi mieli vittu soittaa tuonne kouluun, että mitenkä tämmönen nyt on mahdollista, että kukka ei tuas tie mitään, saatana. Voin laittaa tuohon videoon linkit nuihin, mutta aika hyvinhän nuo on levinnyt netissä jo, että ja tuossakin tullaan just siihen, että niinku esimerkiksi kouluampumiset, näitä kun on näitä kouluampumisia ollut, niin melko monesti sillä on taustalla vain vuosien kiusaaminen. Sitä on vuosia kiusattu. Sitten yksi päivä sillä on palannut hermot,
lopullisesti se on ollut niin väsynyt siihen kaikkeen, että se on mennyt ja vittu ampunut sitä porukkata, niin minkä takia se annettaa siihen pisteeseen mennä, miksi kukaan ei tiedä mitään. Sitten media niinku hissutellaan, että mediassa sitten hissutellaan, että se oli sairas ja mielenvikainen ja vittu laitetaan tietokonepelien Battlefieldiin ja näihin syy. Se oli Battlefieldia pelas, niin siitä se johtuu. Ei kukaan mene kouluun ampumaan ihmisiä, jos se pelaa Battlefieldia, se nyt on vaan vittu fakta. Ja kyllä siellä on aina muut asiat, melko monesti just tämmöiset kiusaamiset takana, mutta niistä hissutellaan. Se on vaan siinä, että niistä hissutellaan, ei tehdä mitään, kunnes se on liian myöhäistä. Tämä on halveksintalaulu, sillä saa paljon katsojia ja tilaajia, koska minä halveksin vittu kaikkia. Muista aina halveksia, koska sillä saa vittu paljon katsojia. Tämä laulu loppuu tähän, haistakaa vittu. Ciao!